Mä olen Hallan Juho ja me ollaan tässä MTY Hallan tiluksilla ja meillä on kasvituotantotilaa. Pidellään ihan normaalisti noita perinteisiä ohraa, vehnää, kauraa, siemenviljatuotantoa jonkun verran ja sitten on pikkasen rehuviljaa siinä. No nyt on kevättyöt käynnissä ja nautiskellaan auringonpaisteesta ja pienestä lepposasta tuulesta ja uutta multivaa vedetään Valtran 254 kanssa ja meillä on aika pitkälti maalajeina noissa omissa maissa niin aitosavia ja sitten tommosia muuten jäykkiä erittäin savespitoisia, vähän heikosti vettä läpääseviä. Vaatii koneelta paljon, että saadaan muokattua ja siemen haluttuun paikkaan. Kyllä toi on tää hankinta sitten tehostanut aika paljonkin, että ei tarvi niin usein käydä teettämässä säiliöä tai pieniä nurkkalohkoja, niin ei tarvi pyöriä siellä päisteitä ympyrää niin montaa kertaa ja kyllä siinä on niinku tuntisaavutus on suurempi kuin edellisellä koneella. Kyllä kylvötulokseen ollaan oltu erittäin tyytyväisiä, että toi jälki on hyvä, siemen on siellä missä sen pitäisikin olla ja on saatu riittävä syvyyskin aikaiseksi. On pyritty suosimaan kotimaisia laitevalmistajia ja justiinsa sen takia, että kun Suomessa tuotetaan suomalaista ruokaa ja sitten se, että jos saadaan pidettyä vähän työtä täällä ja varaosasaatavuus pitäisi olla helpommin lähestyttävä ja muuten sen puoleen multiva.